pelo ihanaa tulla tässä kotiokin päin, kun 40 vuotta ollut Siperissä pakkotöissä. Virtasen mökkipuolan. Kunnossa. Mun mökkiä ei sit enää hajotettu. Siinä sit. Kato, kun mun talo ei paljon puolella, kun tommonen tukeva tiilitalo. Viime juonnuksella. Hää, vitun kusipa! Hevosen perse! Tos on loppus! Tos on kolme! Missä on mun vaimo? Mitä saatana jäljellä? Missä mun haulikko on, voi vittu! Ainoa, mikä mulla on vielä talossa. Niin, no mikä vitu mies sä on, hä? Olen kaupungin verovirastosta. Ja teillä on tästä kiinteistöstä maksamatta verorästejä Tampereen kaupungille. 123 520 markkaa. Maksakaa tämän heti tai mennään putkaan. Siis... Muuta vieri vapaus vittu 40 vuotta sitten! Ja täällä on myös, ja sä satana pappa et pidä multa yhtään mitään! Etkö sä pappa mene yhtään minnekään? Vittu tulee! Musta vuotaa! Mä vuodan kun sikaa! Mitä vittua te sillä vesillä soutelette? Mun vesillä! Mitä vitun hevosen persette siellä saatana teitte? Kuokaa! Eikä kenelläkään muunko. No muttakaa! Mikä on? Yksi jätkä heitti mua tiiliskivellä naamaa! Tiiliskivellä naamaa? Sus siunakka! Anna mä kato! Puhu mulle! Missä se on se jätkä? Minä kostaan sille! Se on tuolla! Siellä talolla vai? Niin siellä raunioilla, kun me poltettiin! Haitettiin! Onks se sen omistaja? Oh. No. Mennään taisteluun, mutta sitä ennen meidän täytyy valmistaa. Aseita. Aseita, onks sulla aseita? Venas, sä otat paljaat nyrkit, mä otan tää. Mikä? Ho. Oho. Tämä on muinainen puuveitsi, jota käy... Tää on muinainen ninjaveitti, joka on veitten terävä ja leikkaa mitä vaan.
Tätä käytti kenraali Ching. Kiinan valotta tai... Ole nyt hiljaa, lähdetään tappamaan. Okei. Okay. Oi, jätkä. Siihen. Joo, helpottaa. Se oli vahinko, mä suhasin käteen. Siihen niin. Ah. Ei satu enää, no, ei oo pitkinen. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Tuntuu jo no vähän niin, paremmin. No niin, lähetään tappaan. Kyllä vakuutuskorva. Varoitte sen nää. Onks se toi? Oh. Toi jätkä, toi heitti mua tiiliskivellä naamaa. Lauta. Ja varo nyt sohjumasta sen puukon. Kuka haloo? Se mutta... Vittu. Se on tuolla. Mikä on suunnitelma? Mä keksin, mulla on hyvä suunnitelma. Sä hyökin päälle, mä vilaan täällä turmaan selusta. Okei! Okay. Tapa se! Joo, sittenkaan vittu. Tuu takasi! Jässä huu. No! Sä mulla pärjää! Kuolemaa! Vittu! Vittu kuole! Se tappoi Hektori noin brutaalisti repi pään irti. Ei, en mä kyllä tänne ja mä lähden menemään. Mikä se oli? Voi Vihtori, se huomas, mut mä lähden kyllä nyt menemään. Taisin karistaa sen kannan. Tuu pillunaama esiin sieltä ja äkkiä! Se pillunaama. Ole! Saatana. Vittu perse. Se on kosto sulle! Sä oot mitään vittu jumis! Mä oon juoksija! Saatana juokse! Toinen jalka vielä kaupan päällä! Ei se toisen jalka! Tänne tulee, niin vittu mä lupaan tappaa ne kaikki. Tai mitään ei jää. Liisa! Ai, tän palta tulee saa kuolla! Ei! No mitä järkeä elää? Metsäkuun.